ketään kotona? Kukkuu, tulin käymään kylässä. Kukkuu, onko teillä evästä? Kukkuu, eipä kuulu vastausta. Kukkuu, käki lähtee kotiinsa. Kukkuu, tulin käymään kylässä. Kukkuu, onko teillä evästä? Kukkuu, käki huutaa ovelta. Kukkuu, onko ketään kotona? Kukkuu, tulin käymään kylässä. Kukkuu, onko teillä evästä? Kukkuu, eipä kuulu vastausta. Kukkuu, käki lähtee kotiinsa. Kukkuu, tulin käymään kylässä. Kukkuu, onko teillä evästä?